These are the end times. Onks tää sniikkaamista? No, tää on sniikkaamista. Optimal AP. Hei, okay, kappakin! No, ootko mä käyttää tämän vitun butter, bread knife ja aseen? Joo. Otetaan se mukaan. Eiku yksi vaan. Grab a bun. Sitten tehdään sitä tämä ase. Ehkä mulla on kuitenkin ihan hyvin. Ehkä mulla on periaatteessa aika paljon. Okei, mulla on nyt preaat. Mulla on 4 kilometriä tuonne. Oh fuck. Pääsen tuonne. Mitä tekee tää isku? Miks mä aina onnistun tässä? Vai mulla on revolveri cash. Mä ammun yhteen. Miks mä aina teen näin? Miks mulle käy joka kerta näin? Olit sä Henri? Ei, kun mulla on joku vitun 100. Voi mennä hirveen päälle. Tuossa noita. Miks mulle käy joka kerta näin, kun mä vittu yritän tehdä jotain? Mitä vittua tää tekee? Montakohan niitä on mun perässä nyt? Sieltä pari lisää. Tää on vaan hieno. Tää tekee tämmösen hienon kukaan. Dogo. Ja pitää hauskaa ääntä. Oh no, floba. Onks tää joku hiilaus? Koska tää joku hiilaus? Pitäis Henri muuttaa floppa Friday tänä. Every day is floppa Friday. Tu mä teen hirveen lauma mun perään. Niin paljon mä onnistun saamaan näitä mun perään. Sitä on joka kerta, kun mä oon yrittänyt pelata tätä. Jok, itse asiassa. Bullet. Paskiaisia. Tuli yö. Siis jaha, mä törmäsin jonkin vitun laumaan. Okei. Okay. Oo, oh, niin pimeetä ja pelottavaa. Meris light. Kaikkea ihmeessä. Red Moon, mikä se? Oho, mut mä vähän pelot. Ajus. Okei, tää on ku harvinainen juttu vissi. Dancing in the moonlight. Everybody's. Can't have shit in the throat. Ellegaa. Minähän nyt. Ei näin. Kuolemaan, Henri. Eipä vielä. Halloween. Sitten tuntuu, että tämä ei ole kovin hyvä asia. Mutta eihän se haittaa. Mennään vaan. Lähetään vaan pois. Joo, tää vitun bulli voittaa, mut mitä pirsitte? Miksi tekee noin paljon damagea? Mä mielestä ton yli pystyy kiipeämään. Ei mulla rekoveri. Mikä vittu tuo äänen teki? Walking the... Boomer! Eiks oikeesti tästä? Boomer! Tästä ei näköjään voi kiivetä. Mä vaan kerään itteni perään lisää ja lisää näitä vittu zombeja. Minä pääsen karkuun. Ai näitä zombeja. No ku... Kyllä tässä... No ne on hitaa, mä pystyn kävelemään niitä karkuun. Mutta... Ei vittu, ne tulee vieläkin. Ei vittu näkiiks toi mut. On se näkii mut. Hey, dogo, let's move. Ja vittu. Kerri. Ai ja mä kuolin, nonniin. Hyvä homma. Avaa se ovi! Okei, mä kuolin. Mut tämä meni hienosti. You are back with Knox Radio to the way we are eating shit and dying. Hei, nyt koira! Äläkää räksytä siinä. Shit. Vittu, mihin tää mut vie oikeesti? Tää on tuo pankake. Tää ei oo mitään muuta kuin pimeyttä. Täs. Mikä? Kato video. Katoa, mitä videota on? Revolveri! Pysykö me tekemään? En mä tälle autolle varmaan voi edes tehdä vittu mitään. Vehicle mechanics. Ei. Smash front window. Totto siitä!
Mä en ole nyt smashiamassa mitään Windowia. Kuol. Ei tuu puhelimella se Discordiks, jos kone crashaa. En tuu. Kyllä tuu. Etsä mitään järkeä. Mä en tiedä tuolla mitään, se oli niitä noin paljon. Severe bleeding, agony. Vitun bones broken man. My bones are broken mu. Okei. Okay. I found the baseball. Okay, dog. You have to smell the ball and then you have to smell my balls. What? If flashlight esitos. Ah, oh, fuck. Voi vittu. Toi ei oo hyvä. Tulee todota minua, mä en oo yhtä nopea kuin sinä. Vittu, minne me mennään? Mihin me mennään? Ollaan keskellä vehtää, täällä ei oo minkään yks polku vaan mitä se on. Miten mulla on taas täällä? Hei. Kirottu mehti. Älä saatana mene ne pusikkoon, kun minä hävitän sinut. Koira. Mulla tulee... Tulee tossa täällä PTSD-kohtaus täällä näin, minä olen täällä yksi. Koira, pysää pelkelee! Mä en näe mitään. Ai siinä, no niin hyvä. Jää vittu tuo. Okei, mä selvisin kahdesta zombista. En oh kovin... shit. Oh no, the creatures are here. Vittu, mun vittu paska butter knife meni rikki. Grab my balls, I don't like that. I don't like when the monster grab my balls with sharp gloves. Okei, mun täytyy ottaa mun kamera taas esiin. Yes. Mitä nää löysit, koira? Koira, minne sinä menit? Dogo! Dogo! Missä sinä olet? Vinegar. Let's drink vinegar. Voit tänne nähdä pimeydestä. Sinä koira ymmärrät sinä, että voi vaan hylätä minua tänne pimeyteen. Okay. Watch tape. Okay, this is the wrong tape. I have to get another tape. Miksi tätä on paska? Siis miksi vituus tää ei oo... Miksi ei oo lootii? Missä on Jimpan lootit? Ai jaa. Jimpan lootit on se mitä kaikki tarvitsis. No mä varasinkin nytte. Okei. Okay. Jepa shit. Oh no, koira näkyy jo taas. Älä jätä mua. Mistä koira vaan juoksee karkuun? Koira, pysy siinä. Nyt mennään yhdessä. Mennään yhdessä. Ei tarvii kuolla sit kummaa. Haluu laittaa se vitun pandake! Missä menit? No, vitu homo! Ei koira. Mä en tänne tänne enää. Pitää silittää sinua vähän. Mistä saa auki sitä ovea? Teillä Henri yhtään dogoja. Oh. Ai oo. No, kaksi. Mä juoksee niin kova kun mä kävelen. Tyttö tulossa ja yö ja... Mulla menee ihan pitun perseellään täällä. Onko yö huono aika olla elävä? No, varmaan. Voisi mennä tänne taloon vaan. Onks tää ovi auki? Oh fuck, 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 fuck! Töniin sinua vitun. Nyt jäi muuten Jimpan lootit luuttaamatta. Tulee liikaa. Okei. Yritetään saada nopeet Jimpan lootit. Oh! Nyt pitää mennä.
Nyt jäi jimpan luutit kaappei. No zombit ei huomaa mua. Miks tää säikäytti mun näin paljon? Onhan butterknife asa. Oh? Puukko on puu. Siitä ei oo. Tää tarvi kyseenalaista. Missä vitussa mä oon? Mä oon jatkuvasti vaan aivan eksyksissä. Mä en tiedä yhtään mihin mä menen. Lyö sitä! Tuo ei oo se valkoinen puu. Niitä on liikaa, kiusaa. Oisko mulla ase? Mennään löytää pyssyä. Mulla on... No nyt.